No. Yep. Olisiko Enskalle jonne? Tiedätkö se vanhan palkon tiedä se, mistä pääsee sinne vittu Sveenäsvägenille? Joo, vittu. Mennään eka Sveen, mennään se ylös tavallaan. Siellä on niitä jotain vittu hevospolkuja. Siellä on aika pitusti ongelmia kuin tässä. Miten niin? No mä en tunne hirveän hyvin sanoa. Voi vittu. Mä voin yrittää lähteä. Mä otan toimeen. Joo. Mä en oo mä kattaa. Vittu siellä on joku. Niin oli, siellä lähti vittu peahan vitolla kyllä. No niin ehti kahteen oppeen sen pankossa. Se vissi tuli videolla. No.
Mä ensin kaatu tuolla vitun paha työpaikalla.